Tervetuloa vetovoimainen työnantajakuva tietoiskun pariin. Minä olen Josefiina Annan Olli ja työskentelen Kalajoen seudun yrityspalveluissa Rekruopo-projektissa. Rekruopo-projekti on Kalajoen ja Ylivieskan kaupunkien yhteinen ja siinä keskitytään yritysten rekrytointiosaamisen kehittämiseen. Työnantajakuvalla tarkoitetaan yrityksen mainetta työnantajana. Se koostuu sekä nykyisten työntekijöiden kokemuksista että potentiaalisten tulevien työntekijöiden mielikuvista. Työnantajakuvan kehittäminen eli employer branding-työ on suunnitelmallista ja systemaattista vaikuttamistyötä, jota tulee tehdä pitkäjänteisesti ja sen tulee olla linjassa yrityksen strategian kanssa. Työnantajakuvan kehittämisessä onnistuminen näkyy muun muassa parempana työntekijäkokemuksena ja rekrytoinnin helpottumisena. Miksi sitten työnantajakuvalla on ylipäätään merkitystä? Työnantajakuvalla on merkitystä yrityksen kykyyn houkutella uusia osaajia taloon. Vetovoimaisen työnantajakuvan myötä hakijat ovat kiinnostuneempia hakemaan teille töihin, mikä helpottaa rekrytointia ja tekee siitä myöskin kustannustehokkaampaa. Tämän lisäksi työnantajakuva vaikuttaa siihen, kuinka hyvin saamme pidettyä kiinni jo nykyisistä osaajista. Tyytyväiset työntekijät ovat tärkeitä työnantajalähettiläitä, koska he vahvistavat ulospäin positiivista mielikuvaa yrityksestä työpaikkana. Työnantajakuva vaikuttaa myös asiakaskokemukseen, sillä työntekijöiden tyytyväisyys heijastuu asiakkaiden palvelemiseen. Lisäksi työnantajan hyvä maine vaikuttaa myös asiakkaiden ostokäyttäytymiseen. Mistä työnantajakuva muodostuu? Työnantajakuva muodostuu muun muassa yrityksen kiinnostavuudesta, yrityskulttuurista, yrityksessä jo työskentelevien ja tulevien työntekijöiden kokemuksista, rekrytointiprosessin aikana syntyneistä hakijakokemuksista, yrityksen verkkosivuista ja muun viestinnän kautta heränneistä mielikuvista, yhteistyökumppaneiden kokemuksista ja annettujen lupausten lunastamisesta. Miten työnantajakuvaa voi sitten kehittää? Työnantajakuvan kehittäminen käynnistyy työntekijäymmärryksen kasvattamisesta ja sen tavoitteen määrittelystä. Tätä varten tulee selvittää, mikä on nykytilamme, jotta voidaan pohtia, millä toimenpiteellä päästäisiin tavoitetilaamme. Tavoitteen määrittelyssä on hyvä tunnistaa, onko tavoitteena ensisijaisesti houkutella uusia osaajia vai sitouttaa enemmän nykyisiä työntekijöitämme. Konkreettisia keinoja työnantajakuvan kehittämiseksi ovat työntekijäymmärryksen lisääminen esimerkiksi selvittämällä sen nykytilaa säännöllisillä henkilöstökyselyillä, yrityskulttuurin johtaminen toivottuun suuntaan, aktiivinen markkinointi, sisäinen ja ulkoinen viestintä ja rekrytoinnissa hakijakokemuksen kehittäminen. Työnantajakuvan kehittämiseksi yksi konkreettinen työkalu on työnantajalupauksen muotoilu. Työnantajalupaus kertoo, miksi meille kannattaa tulla töihin, ja se on tärkeä punainen lanka viestinnässä. Työnantajalupaus viestii sekä nykyisille että tuleville työntekijöille, mitä työnantaja sitoutuu edistämään. Työntekijöiden tyytyväisyyttä voidaan seurata usealla eri tavalla. Avoin keskustelu työarjessa tuo paljon hyödyllistä tietoa työnantajalle. Lisäksi säännölliset henkilöstö- ja työhyvinvointikyselyt ja kevyemmät pulssikyselyt tuovat arvokasta tietoa työntekijöiden tyytyväisyydestä nykytilanteessa. Muita mittareita ovat muun muassa suositteluhalukkuus, eli kutsutaan ENPS, sairaspoissaolojen määrä ja henkilöstön vaihtuvuusaste. Rekrytointiprosessissa olleiden hakijoiden tyytyväisyyttä voidaan mitata lyhyillä palautekyselyillä ja näin kehittää hakijakokemusta paremmaksi. On tärkeää, että tehtyjen laadullisten ja määrällisten mittauksien jälkeen henkilöstö osallistetaan toimenpiteiden suunnittelemiseksi ja henkilöstölle viestitään selkeästi, mitä toimenpiteitä ollaan jo tehty ja mitkä ovat vielä työn alla. Myös toimenpiteiden jälkeen vaikuttavuuden arviointia ja seurantaa on tarpeellista jatkaa. Työnantajakuvan rakentamiseen voidaankin sanoa olevan investointi tulevaisuuteen, mikä parantaa yrityksen kilpailukykyä.
Me autetaan mielellään Sannan kanssa, kun kaipaat tukea työnantajakuvanne kehittämiseksi. Ollaan yhteydessä. Lopuksi tässä esityksessä käytettyjä lähteitä. Kiitos, että katsoit. Moi moi!